termosta pulloon. Pidätkö pokoa koko? No en minä tiedä, jotenkin kahdella kädellä. Mä kiitän. Poistaa väsymyksen ja stressin merkkejä ihosta. Siloittaa juonteita, elävöittää ja heleyttää. Noin. Kuten näistä aiemmista klipeistä sua toki ehkä huomata, me ei olla näissä pätkissä suinkaan kotoisella, vaan me suovuttiin perjantaina Helsingin Radisson Blue Seaside-nimiseen hotelliin. Suopumispäivä me pyhitettiin aivan puhtaasti löllöttelylle. Elikkä me käytiin napostelemassa 3 ruokalajin vegaaninen menu viineinen tosta hotellin alakerrasta löytyvästä Bistro Kimis-ravintolasta. Ruokailun jälkeen piti tottakai testailla tämän meidän huluppeen leffohuoneen kaikkia mahdollisia nippuloita ja nappuloita ja ominaisuuksia, koska siis oikeasti harvoin pääsee majoittumaan näin nykymoderni hotellihuoneeseen. Tästä meidän huoneesta löytyi muun muassa pleikkari nelonen. Minun taktiikka on, että me painan jarrua. Me painan vaan niitä hirveästi. Täysin. Ja sen lisäksi moottoroidut sängyt. Kompuas hell. Tänä päivänä meillä olisi tarkoitus käydä tuossa kaapelitehtaalla järjestettävissä vege-messuissa. En ole aikaisemmin käynyt ikinä siellä, mutta silleen hyvin mielenkiintoista nähdä, että minkälaista vege-tarjontaa siellä on sitten esitteillä. Kiristääkö? Just kirjoitan, että tähän pojille lärviä kiristää. Nykyaika on tehty kyllä oikeasti ihanan helpoksi. Tämä on niinku elämä. Siellä oli siinä edellisessä vaunussa oli niitä ulkomaalaisia, niin siellä joku, kun me kävelin sitä ohi, niin joku sanoi siellä, että ruhaa tai kujaa, miten sanotaan. Hmm? Niin se on ainut sanaa varmaan, mitä me tiedän, sillä ei olla espanjan kielellä, se tarkoittaa noitta. Noitta, tällä Mark Postin luennolla puhuttiin siis laboratoriossa kasvatetusta lihasta. Söisitkö siellä sellaista lihaa, joka olisi labrassa kasvatettu ja jos sen takia ei olisi tarvinnut tappaa ketään ja se olisi samaa hintaista kuin normaalikin liha? Tai halvempaa? Me ostettiin ihan hirveästi kaikkea tavaraa ja Petellä on tuolla tommonen kassi. Ja sen lisäksi mulla on niinku reppu siis ihan täynnä kaikkea niinku smoothieita ja proteiinipatukoita ja kaiken näköisiä, kun jotenkin tuntui, että halusi niinku ostaa kaikkea, kun tuolla oli niin paljon kaikkea uutta. Siis tuolla niinku vegemessulla oli ihan sikana kaikkea ihania suklaita ja myöhän ostettiin siis varmaan niinku about jokaista mitä sieltä löytyi, että tämmösiä niinku Petri's Chocolate Roomin niinku erilaisia tryffeleitä, vegaanista maitosuklaata ja vegaanista valkosuklaata, jossa on vadelmaa ja mansikka. Täällä on sitten tässä vähän litistyneessä pussissa on näitä virolaisia suklaita. Siis nää kuulosti oikeesti niin hyviltä, niissä oli kaikkea Snickersia ja siis oikeastaan kaikkia makuja, mitä ikinä vaan voit toivoa, ne oli kaikki niinku vegaanisia. Oho. Mieto silleen niinku suklaapalaksi. Mie pistän sen poikki. Ei noin iso, hirveen kokoinen pala, herranjestas. No vähän pienempi. Kiitos. Me on nyt kohta reilun kuukauden joka päivä meditoin ja siihen ihan sikahyvä apu on ollut kyllä tää
Calm-sovellus, minkä mä löysin vähän aikaisemmin tuolta App Storesta. Tää on siis tämmönen niinku softa, mistä löytyy erilaisia tämmösiä meditointi... mikä se nyt oikea sana tälle olisi? Systeemiä. Tässä on erilaisia niinku näitä taustoja, mitä itse pystyy täältä vähän valikoimaan. Just silleen viiliksen mukaan, että... on niinku tämmöstä vähän... joogameininkiä ja sitten on kaikkea... tämmöstä lorinaa, jos tykkää sellaista luonnon äänistä tai takkatulesta tai... Seuraavaksi me ollaan lähdössä käymään tuossa eräässä korsettiliikkeessä tai sellaisessa ompelimoliikkeessä, jossa valmistetaan käsikorsetteja, koska minulla on tulossa tulevaisuudessa oma, niin kuin omien mittojen ja omien mietymysten mukaan niitä korsetteja. Mikäli sinua kiinnostaa tutustua tähän samaan hotelliin, jossa me yövyttiin Peten kanssa, niin Radisson Blu tarjoaa just sinulle aika muikkien alennuksen, jolla sinä pääset tutustumaan heidän justiinsa uudistettuihin huoneisiinsa. Kannattaa tsekata kuvausboksista lisätiedot, jos ei kiinnostuit. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Me nähdään tuttuun tapaan seuraavalla videolla, joten se on ehpa